No niin, iltaa vaan. Ja tänään taas käsitellään näitä samoja aiheita, joita on käsitellyt jo kahdessa aikaisemmassakin videossa, eli näistä kuplista, mitä on yritysmaailmaan syntynyt näinä päivinä. Eli kun tuotteita saa niin edullisesti tuolta ulkomailta suoraan kotioville toimitettuina, niin tämmöiset entisajan kyläkauppameiningit alkaa olemaan jo taakse jäänyttä aikaa. Ja mietin sitten esimerkkiä, että mikä saattaisi olla tuota Suomessa tämmöinen kupla. Ja tämähän on aika kuuluisa tämä Tuurin kyläkauppa, mitä Vesa Keskinen pitää. Niin siellä tosiaan ihmisiä houkutellaan, kuten kuvassakin näkee, niin on iäkkäämpää porukkaa tuossa kuvassa. Mä tiedän myös, että siellä käy nuorempaakin väkeä tuolla kaupoilla, matkaavat pidemmänkin matkan päästä. Ja mun tiedossani on sellaisia perheitä, että he eivät viihdy missään kaupunkien keskustoissa juuri sen takia, kun sinne on hankalat ajoyhteydet ja joutuu ajamaan siellä keskustassa. Ja itse asiassa nämä kaikki tuntemani ihmiset eivät edes tykkää ajaa missään keskustassa, kun he ovat vähän niin kuin siellä maalla tottuneet asumaan. Ja se on niin suurta se liikenne siellä kaupungeissa, että tuolla keskisellähän on isot parkkipaikat ja onhan siellä matkailualuekin, että voi karauttaa sinne sen karavaanin kanssa sinne matkailualueelle ja lapsille on kaiken näköistä puuhasteltavaa, on huvipuistoa ja pidemmältäkin tulleet ihmiset voivat majoittautua sinne hotelleihin, mutta onko näiden aika jo tullut päätökseen, että onko näille enää kysyntää ainakaan tänne Suolahteen? Joskus vielä 2014 tuli postilaatikkoon lappua, että Tuuriin on ilmaisia kuljetuksia, ostosmatkoja järjestetään. Niitä ei ole tullut vähän aikaa, eli onko tuolla Tuurin kyläkaupassa nyt sitten jotakin tapahtunut? Onhan siellä tehty paljon laajennuksia, viimeisin laajennushan oli tämä uusi julkisivu Keskiseen kyläkauppaan, ja sitten uutinen oli tämä, että Vesa Keskinen oli ostanut yli 300 000 euroa maksavan Fordin sinne. Tuleeko tuo sitten kenties näytille tuonne kyläkauppaa lasivitriiniin, että rekisteröidäänköhän sitä edes ja katsastetaanko sitä, että tuleeko siitä vaan näyttelyesine tuonne kauppaan. Ja tässä minä olen juuri tätä miettinyt, kun ei ole tullut näitä kuljetuksia enää tuonne Tuurin kyläkauppaan, että onko siellä nyt alkanut jo sielläkin huomata Keskinen, että ihmiset ostavat nykyään sitten tuotteensa suoraan kotisohvalta näppäilemällä, ne tulevat suoraan postilaatikkoon. Siellähän myydään ihmisille justiin sitä samaa Kiinan tuotetta kalliimmalla hinnalla, että tästä, voisikohan tästä nyt tehdä johtopäätökset sitten, että laitetaan tuo Fordi sinne esille lasivitriiniin ja otetaan sitten hyvät vakuutukset unohtamatta palovakuutuksia, että nyt jos sitten sattuu tulipalo tulemaan ja siellä sitten on joukossa tuommoinen kallis auto ja se jos siinä sitten sattuu palamaan, niin siinähän olisi tämmöinen spekulaation kohde, että se on ostettukin alun pitäen sinne sen takia, että saadaan hyvät rahat palovakuutuksesta. Kyllä se on raakaa se Suomi ja bisnesmaailma yleensäkin, että siellä pitää vähän ottaa huomioon näitä asioita ja kun nykyään sitten toi kauppa on siirtynyt tuonne ulkomaille, mistä postillakin on omat vaikeutensa suoriutua kaikista niistä postipaketeista, niin ne on hätää kärsimässä pian tämmöiset isot kyläkaupat, kun on kulkeminen on kallista, polttoaineiden hinnat on kovat tänä päivänä ja tuloa ei ole, kun on suurtyöttömyys Suomessa, niin onko tämä Fordi justiin ostettu ihan sen takia, että saataisiin vähän paremmat tulipalovakuutukset sitten, jos yrittäjälle vahinko tapahtuu. Että onhan tässä jo näitä tulipaloja tapahtunutkin tuolla
Euran liikekeskushan tänä vuonna jo paloi. Sehän tietenkin tietää Vesa Keskiselle lisää asiakkaita, mutta ei se ollut kuin yksi myymälä siellä Eurassa. Että onhan näitä tulipaloja tänä kesänä nähty, että kuinka monet näistä tulipaloista ovat vahinkojen kautta tapahtuneet ja ovatko ne sitten jotkut tahallaan sytytetyt, mutta olisi sinne Eurallekin kannattanut kauppia ostaa joku 300 000 ajoneuvo sinne hyvällä vakuutuksella, niin olisipa ollut hyvät korvaukset sitten tiedossa, että kun tulipalo vahingossa on sattunut, mutta toivottavasti sille keksitään sillekin kauppapaikalle jotakin järkevää käyttöä, koska nämä tämmöiset ainakaan kaupan takia, niin myynnin takia ei kohta enää paljon ole kannattavaa pitää tuollaisia kauppapaikkoja, kun ihmiset voivat ne tuotteensa ostaa tuolta ulkomailta edullisemmin ja eikä tarvitse matkustaa minnekään. En oikein näe järkeä, miksi tämmöisiä öljyvehkeitä kukaan ostaa sinne, kun eivät ihmiset näitä, ainakaan minä nyt en niin kauheasti edes rakasta, kun minä tykkään noista sähkövehkeistä ja seuraan Australiassa joka vuosi ajattavaa kilpailua, 3000 kilometriä pitkää kilpailua, joka käydään sieltä Darwinista, ajetaan etelään Sydneyyn tai jonnekin muuhun eteläiseen kaupunkiin. Mutta seurataan mielenkiinnolla. Toivottavasti tammikuussa ei siellä Keskisellä ole mitään tulipaloja tiedossa, että ei kansa joudu maksamaan näitä laajennuksia ja pieleen menneitä tulevaisuuden suunnitelmia.